Eli se ideaali tässä on se, että sä vaihtasit asentoa vähintäänkin tunnin välein, eli katkaise se istumisjakso vähintään tunnin välein. Mielellään puolen tunnin välein. Se olisi niin kuin ideaali, että seisot vaikka puoli tuntia, istut puoli tuntia ja sitten taas vaihdat jotain asentoa, teet pientä taukoliikuntaa. Niin tällä lailla se koko systeemi ja kroppa pysyy hyvin aktiivisena ja tämä aktivoi myös aineenvaihduntaa. Eli jos me pidetään sellaista pientä liikettä päivän aikana, niin se on itse asiassa usein tehokkaampaa kuin se, että me istutaan tai maataan 23 tuntia ja sitten me käydään treenaamassa ihan hulluna se tunti. Mieluummin semmoinen jatkuva päivittäisaktiivisuus. Se olisi ideaali ihan sekä fyysisen että mielen suorituskyvyn kannalta.